Asuntolainojen korot on viimeisen puolentoista vuoden aikana raketoineet ylöspäin, ja tässä kuvaushetkellä 12 kuukauden Euribor on peräti 4,22 prosenttia, kun samaan aikaan sitten taas kolmen kuukauden Euribor on vielä alle 4 prosentissa. Ja monia voikin tällä hetkellä mietityttää, että mikä nyt oikeasti on se paras viitekorko sille asuntolainalle, ja keskustellaan tällä videolla siitä, että kannattaisiko valita 12 kuukauden sijasta kolmen kuukauden Euribor siihen omaan asuntolainaansa koroksi. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Heinonen ja kanavalta seuraat on mihin sitä säästäisi. Keskustellaan tänään tosiaan siitä, että mikä on järkevin Euribor-korko omalle asuntolainalle, koska tämä on varmasti semmoinen asia, mikä nyt on viime aikoina paljon mietityttänyt, kun korot on noussut niin reippaasti ylöspäin. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun kuitenkin maininta, että osuuden tästä videosta on sponsoroinut Kvarn mikä on uusi suomalainen kryptovaluuttapalvelu, mutta lisää Kvarn myöhemmin. Lähtökohtaisesti voidaan sanoa, että mitä lyhyempi on koron tarkistusväli, niin sitä pienempi on myös korkotaso. Ja tämä nähdään muun muassa siitä, että kolmen kuukauden Euribor on tosiaan alle 4 prosenttia, kun 12 kuukautta on yli 4,2 prosenttia. Ja jos katsotaan muun muassa 2000-luvulta asti kolmen kuukauden ja 12 kuukauden Euriborien erotusta, niin pitkän aikavälin keskiarvo on 0,26 prosenttia sen hyväksi, että kolmen kuukauden Euribor on siis halvempi. Mutta niin kuin huomataan esimerkiksi vuonna 2009, toi erotus oli todella iso, ja se johtui siitä, että korkoja laskettiin tosi nopeita tahtia. Ja sen takia just tällä hetkellä voisi olla kiinnostava miettiä vaihdosta siitä 12 kuukauden Euriborista siihen kolmen kuukauden Euriboriin, koska todennäköisesti EKPn koronnostot on nyt tullut päätökseen. Viimeisessä EKPn kokouksessa korkoa nostettiin vielä 0,25 prosenttiyksikköä, mutta EKP käytti sitten semmoista kieltä, että todennäköisesti uusia koronnostoja ei tulla enää näkemään, että korkotaso on nyt tarpeeksi korkealla, jotta saadaan inflaatio kuriin. Vielä ei ole siis saatu ihan niinku viimeistä varmistusta siitä, että koron koronnostot on nyt tullut päätökseen, mutta markkina odottaa, että EKP ei enää nosta korkoja ja seuraavaksi ruvetaan sitten pohtimaan koron laskuja tulevana vuotena. Ja siinä kohtaa, kun niitä korkoja lähdetään laskemaan, niin se kolmen kuukauden euribor on edullisempi ratkaisu, koska se tarkistetaan aina kolmen kuukauden välein. Kun sit taas jos nyt ottaa asuntolaina, missä on 12 kuukauden euribor, niin seuraavan kerran se tarkistetaan vasta vuoden päästä. Ja siinä kohtaa voi hyvin olla, että ollaan nähty jo jotain koron laskuja ja siinä kohtaa se, kenellä on kolmen kuukauden euribor viitekorkona, niin on siis ehtinyt jo hyötyä niistä koronlaskuista, kun sitten taas 12 kuukauden Euriborissa seudut odottelemaan sen vuoden ajan. Ja tämä meinaa myös sitä, että siinä kohtaa, kun tullaan nopeesti ylöspäin niiden korkojen kanssa, niin 12 kuukauden Euribor on sitten taas siinä kohtaa järkevämpi, mutta alaspäin tullessa sitten taas kolme kuukautta on järkevämpi. Mutta sitten toki vaikka pitkässä juoksussa kolmen kuukauden Euribor onkin ollut pikkasen halvempi kuin 12 kuukauden Euribor, niin toisaalta sä saat siinä aina sen varmuuden, että ainakin yhden vuoden tämä korko on nyt tällä tasolla ja sun ei tarvi miettiä, että miten se korko tulee muuttumaan seuraavan 12 kuukauden aikana, kun sitten taas kolmen kuukauden euriborin sidottuna sun pitää aina kolmen kuukauden välein saada uusi korko siihen, ja se voi tosiaan tämmöisessä nopeassa nousussa myös nostaa niitä korkoja lyhyelläkin aikavälillä tosi nopeasti, ja tämän takia monet ottaakin sen 12 kuukauden euriborin, koska se tuo lisää varmuutta ja semmoista tasaisuutta, ja on niinku varmuus siitä, että ainakin seuraavan vuoden mä maksan tämän tietyn verran korkoa. Tähän väliin viesti videon sponsorilta, eli Kvarn X. Kvarn X on uusi suomalainen kryptosijoituspalvelu, missä pääsee sijoittamaan yli 20 erilaiseen kryptovaluuttaan. Perusostamisen ja myymisen lisäksi tuolta löytyy muun muassa älykkäät TradingView graafit, siellä on muita suomalaisia palveluita, halvempi prosentuaalinen kaupankäyntikulu, minkä lisäksi verotusasioiden hoitaminen on Quarn palvelua käyttäessä helpompaa, koska jos sä teet kaikki sun sijoitukset tuolla palvelussa, niin sä saat sieltä selkeän raportin siitä, että paljonko sä oot tehnyt voittoja tai tappioita, minkä avulla sä voit sitten helposti tehdä ilmoituksen verottajalle ja pistää myös sen raportin sinne liitteeksi. Lokakuun loppuun Kvarn X tarjoaa kaikille uusille käyttäjille kaupankäynnin tuolla parhaalla kululla, mikä on 0,4 prosenttia, tai minimikulu, mikä on 1 euro. Jos sua kiinnostaa siis lähteä sijoittamaan kryptovaluuttoihin suomalaisessa sijoituspalvelussa, missä on myös Suomen laajin kryptovalikoima, niin tutustu ihmeessä Kvarn Xään. Mä linkkaan sen ylimmäksi tonne descriptioniin. Tästä palvelusta on myös lähioikana tulossa kattava käyttöopas tänne kanavalle, jotta teillä olisi kaikille helpompi käyttää sitä palvelua jatkossa. Mutta kiitokset Kvarnille tämän osuuden sponsoroimisesta. Ja nyt jatketaan itse aiheesta. Mutta jos nyt alkaa miettiä sen oman asuntolainan kanssa tätä Euribor-muutosta, niin täytyy ottaa huomioon muutama asia, jotka voi kyllä tehdä siitä myös epäedullisen muutoksen tehdä. Ensinnäkin pankit ottaa tämmöisestä muutoksesta aina jonkun oman kulun siitä, että niiden pitää tämmöinen muutos sinne kirjata. Esimerkiksi taloussanomissa sanottiin, että toi on yleensä siellä jossain 200 euron paikkeilla toi summa, mikä sun täytyy maksaa siitä viitekoron muutoksesta. Mikä meinaa sitä, että tämmöistä viitekoron muuttamista ei kannata tehdä kauhean lyhyt vaan kannattaa tehdä pitkäjänteinen päätös, vaihtaa se viitekorka nyt siihen kolmeen kuukauteen. Mutta mikä on vielä tärkeämpää, niin on se, että sun marginaali siinä lainassa ei muuttuisi siinä. Koska tommonen yhden kerran kuluu, mikä nyt olisi vaikka se 200 euroa, niin voi olla jo muutamassa kuukaudessa säästetty ihan vaan sen viitekoron erotuksen takia, ja riippuen siitä, että millainen ero 12 kuukauden ja kolmen kuukauden euriborissa on. Mutta sitten taas, jos sun prosentuaalista marginaalia nostetaan vaikka 0,4. -0, 6 prosenttiin, niin tämä on sitten taas tosi paljon isompi vaikutus, koska se on prosentuaalisesti siitä koko lainasummasta toi marginaali. Eli siinä kohtaa, jos päättää tutkia, että kannattaako sitä viitekorkoa lähteä vaihtamaan, niin sun kannattaa pitää huoli siitä, että sun marginaali pysyy samana tai ainakin mahdollisimman lähellä sitä sun nykyistä marginaalia, ja sitten myös, että se kustannus siitä muutoksesta ei ole suurempi kuin se muutama sata euroa. Koska marginaalin kasvattamisella tuossa muutoksessa sä voit pahimmillaan tehdä semmoisen muutoksen, mikä tekee sun Aina maksamisesta jopa kalliimpaa kuin mitä se olisi ollut sen 12 kuukauden euriporkoron kanssa, koska niin kuin me nähtiin, niin historiassa se ero ei ole kuitenkaan keskiarvoisesti ollut kauhean suuri. Vaikka nyt tulevaisuudessa korkojen laskiessa se ero voikin olla paljon suurempi, niin sitten taas asuntolainan kanssa yleensä mietitään 20 tai jopa 25 vuoden aikaväliä, ja siinä kohtaa sillä marginaalin kasvamisella voi olla paljon isompi rooli kuin sillä, että se sun korko on vähän pienempi kuin mitä se oli aiemmin. Ja yleensä tämä viitekoron muutos on mahdollisuus tehdä vaan silloin korontarkistuspäivänä, tai ainakin silloin se on halvinta, koska jos sä teet sen muuna päivänä, niin voi olla, että siinä pitää tehdä kaiken muutakin säätämistä, niin kannattaa siis lähteä selvittämään tätä hyvissä ajoin ennen sitä omaa korontarkistuspäivää. Ja sitten myös sen oman pankin lisäksi kannattaa kilpailuttaa myös muita pankkeja sen asuntolainan kanssa, koska voi olla, että joku toinen pankki tarjoaisikin sulle parempaa marginaalia sen kolmen kuukauden euriborin kanssa, ja sitten sä voit näyttää sitä tarjousta sun omalle pankille, joka voi sit myös parantaa sitä omaa tarjoustaan, jos ne haluaa. Ja jos muuten kiinnostaa, niin kannattaa testata esimerkiksi etua.fiin palvelussa tuota asuntolainan kilpailutusta. Sieltä ei löydy kauhean montaa näistä isoista suomalaisista pankeista, mutta se ei maksa mitään ja se käytös on nopeasti se kilpailutus, eli kannattaa se lomake täyttää, jos muutenkin oli sitä asuntolainaa kilpailuttamassa. Mä linkkaan etua palvelun tuonne descriptioniin. Mutta lyhyesti sanottuna näyttää tosiaan siltä, että se kolmen kuukauden Euribor voi pitkässä juoksussa tulla halvemmaksi, ja etu menee ehdottomasti lyhyelle korolle siinä kohtaa, kun korkotaso on lähdössä taas laskuun, koska silloin sä hyödyt niistä laskuista nopeasti nopeammin kuin sitten taas sen pitkän koron kanssa. Mutta pidä kuitenkin huoli, että sun marginaali ei nouse liikaa tai mahdollisesti ei ollenkaan, ja ettei siinä peritä mitään jäätävän suurta summaa siitä muutoksen tekemisestä. Mutta sellainen video tällä kertaa. Toivottavasti tästä videosta oli apua, jos tämä aihe oli mietityttänyt. Mä linkkailen muutaman artikkelin tästä aiheesta myös tonne descriptioniin, jos kiinnostaa lukea. Siellä on myös linkki sinne quarnx palveluun mikä on Suomen uusin kryptovaluuttapalvelu, missä pystyy käymään kauppaa yli 20 erilaisella kryptovaluutalla. Quarn Xstä on lähiaikoina tulosta tänne kanavalle myös käyttöopasta jos kiinnostaa tutustua palveluun sitä kautta enemmän mutta me nähdään ensi videossa tyypit.